Select your next conquest. 3 houses have come to Dune to take control of the land. That has become divided. The Atreides claimed strategic regions. Ordos moved in on the east. The Harkonnen invaded from the north. Tähän tosiaan perustuu alunperin kirjasarja, vai onkohan, on minun mielestä kirjasarja, mikä kertoo tästä Dune-planeetasta ja sen sodista, mitä täällä nyt. Paitsi tässä kirjassa ei oo kyllä House Ordosta, että se on vissiin näihin peleihin sitten jälkeenpäin keksitty. Että niin. We have reports that you have been trading confidential information with the Ordos. You must answer a question correctly to prove your innocence. What type of structure is this? What? How am I supposed to know that? What type of structure is this? Niinku toi tankkiko? Hetkonen. En minä tiedä. Joku tank. Very good. I'm glad to see there are... Okay. That was random. No, ei ole mitään. Greetings, I'm honored to see you again. The High Command now requires that you produce 2,700 credits in a new harvesting area. Unfortunately, we have confirmed the presence of an Ordos base in this region. Good luck. Proceed. No niin. Toinen tehtävä. En jaksa tehdä näitä konkreetteja. You may proceed, but without enough concrete, the building will need repairs. Joo, en välitä siitä. Tää nyt saattaa ehkä vähän rauhallisemmin tän. En kauheasti lähde tutkimaan tätä, vaan puolustan tätä tukikohtaa tässä. Windtrappi tulemaan sieltä. Tuohon. Sitten refinery. Siellä on nyky Ordoksen lentokone. Oi. Pelottavaa. Varmaan näin alkupuolilla teen näitä let's playtä tai muitakin videoita vaan suomeksi, mutta ehkä jossain vaiheessa vähän englanniksi. Jos tää lähtee tästä käyntiin. En tiedä, saa nähdä. Tulevaisuus näyttää. Tosiaan Manati Network on nykyään myös Twitterissä ja tietysti YouTubessa, että videoita postaillaan sinne YouTubeen varmaan. No tähän mennessä ainakin joka päivä on joku video tullut. Mutta niin. Ja sinnekin tehdään suomeksi ja englanniksi videoita. Nyt on ekat englanninkieliset videot on Minecraftia. Ja suomeksi nyt on tullut Star Wars Battlefrontia, Minecraftia, Left 4 Dead 2, Killing Flooria. Sun muuta, en nyt muista muita. Niin. Vois keskittyä tähän peliinkin. Harvester is 35%, aha. Joo. Eli tässä piti kerätä 2700 krediittiä. No ei pitäis olla iso homma. Aika tehtävät on vähän tällaisia, mutta kyllä tästä vaikeutuu. Saa nähdä loppuuko let's play siihen, että häviän kunnolla tän pelin, kun en osaa varmaan pelata. Kun nyt pitkään aikaan pelannut tätä. Muitakaan RTS-jää nyt vähän aikaan pelannut. Pelaan tosiaan DOSBoxilla tätä. Sen saa ilmaiseksi ladattua netistä.
koska ei näissä vanhoissa uusissa tietokoneissa nyt enää mitään DOSseja oo. Mutta niin. Tulevaisuudessa varmaan tuun tekee myös XCOMista, jostain niistä 3 ekasta Let's Playtä. Sit varmaan jotain uudempia pelejäkin. Counter-Strike, Beta, Global Offensivea siis. Ehkä no Left 4 Dead 2 porukalla saatetaan kuvata. Sit varmaan teen jotain Star Wars Jedi Knight juttua. Niitä on nyt vähän aika sitten ostin ne niin sen paketin Steamista niin. On ne kaikki Jedi Knightit. Niitä ajattelin kuvailla jossain vaiheessa. Saa nähdä. Ja sit varmaan mitähän muuta. En tiedä. Takattu. Joo, insufficient spice storage available. Aha, spice is lost. Pahus. No, siilo. Production of spice storage silo has started. Noniin. Musat on kyllä sopivat tähän tunnelmaan, mikä tässä pelissä on. Tykkään ehkä enemmän jopa näistä Dune 2 musiikista kuin Dune 2000 pelin musiikista, mutta se on tietty jokaisen oma päätös, mistä tykkää. Minä tykkään näistä. Niin, koko ajan vielä hyökännyt tänne. Ehkä hyvä, että on tällä. En halua hyökätä niihin. Mieluummin puolustan täällä, niin ei tuu mitään älyttömiä casualteja. Jengi kuolis vaan. Pidän tälleen rauhallisesti tänne. Ei tuu mitään häsellystä. Saan rauhassa keräillä tota. Spice, ja mepäs tonne keräämään niin. Juu. Vaikka nyt ainakaan täällä nurkassa ei oo ketään vihollista, mutta täällä alhaalla saattaa olla. Jos tosta minimipistä kattoo niin. Moving out. On kyllä ikänsä nähden laadukas peli. Tämä. Että, niin. Voin sanoa, että RTS-pelien isä. Tai vastaavaa. Tässä tosiaan ei voi silleen tehdä niinku nykyisessä RTS, että valitaan ensinnäkin monta unittia yhtä aikaa ja sitten et voi liikuttaa näitä pelkällä sillä, että klikkaat tyyppiä ja napatat minne se menee, vaan pitää pistää, että move. Tuolla move. Sen pikanäppää on M. Yllättäen. Painat M ja sit klikkaat. Tai sit jos haluat hyökätä niin A. Sit siitä. Niin se ampuu sen. Sitten tässä on retreatia ja guardia. Oliko se guard? Joo. Kyllä. Ei varmaan kovin moni suomeksi oo tätä peliä tästä pelistä mitään kommentoria kautta Let's Playtä tehnytkään. En oo koskaan nähnyt. Tosin en oo kyllä tutkinutkaan. Voi olla, mutta niin. Yritän tehdä jotain uniikkia. Tehdä DOS-peleistä. Aha. Sorry. Näin. Paljon tonni 200, tonni 102 krediittiä tarvitsen vielä. Se ei oo paljon. Sehän mahtuu jopa näin. Joo, kyllä se mahtuu näin. Ei tarvitse tehdä enempää siilojakaan. Reporting. Trike. Trikit on näitä kolmipyöräisiä ja quadit on nelipyöräisiä. Mistä täällä hyökättää? Mitä? Aha, tuolla on. Yksi hebo. Trooperi.
No ei se sieltä tuu. Jos tulee niin saa turpansa. Eikä täällä muulla mitään. Ei. Tappelumusiikkia ei vaan saimaan, mutta se on vähän kivan biisi. Tälleen. En tiedä monenko pätkään joudun pätkäseen tän videon, mutta mä varmaan jotain 10 minuutin pätkiä mitä teen. Tää on lähinnä tämmönen ekan videon testaus. Mutta niin, jatkuu sitten varmaan jonakin päivänä. Dune 2 pelaaminen. Tää tosiaan tutkia vähän vielä näitä, että mitä muuta pelejä vois rekordata. On mulla tietty uusimpiakin pelejä, mutta en tiedä sit mitä niistä tulee. Warcraft 2 voisi itse joskus rekordailla. Sekin on yksi klassinen RTS-peli. Hyväkin sellainen. Ei oo vielä kukaan hyökännyt sille varsinaisesti, se yksi vihollinen kävi tuossa käppäilemässä, mutta siitä nyt ei ollut haittaa. Enää tonni. Tästähän tuleekin kivasti. Niin. Musat on kovat tässä pelissä. Ei voi muuta sanoa. Muistaakseni jostain näistä viestistä oli siinä Dune 2 tannisessa niin kun tavallaan remakeja tai vastaavia. Muistaakseni. Ainakin noista hyökkäysmusiikeista, niistä, tai niinku taistelumusiikeista taisi olla. Mutta jotenkin iskee paremmin korvaan nää vanhemman kuuloiset. Näissä on käytetty innovatiivisuutta tässä äänissä, mitä näihin on tungittu. Muutenkin DOS-peleissä aika hyvät musat. Niinku vertaan nykyajan peleissä on ehkä vähän semmoset, ei oo niin mielinpainuvat musiikit. Niinku, niin. Jos otat jonkun... niin, no en tiedä. Tosin en kauheasti pelaa uudempia pelejä, tai jotain tietty tulee pelattu, mutta... Jos otat vaikka jonkun Crysis-peli, niin ei siinä kovin kummoiset musiikit. Paitsi Crysis 2 on itse asiassa hyvät musiikit. Siinä on ihan kivat. Ja sit, no, niin. Jos ottaa jonkun Call of Duty, niin ei siinä nyt kovin kummoset musiikit minun mielestä oo. No, niinku omasta mielestä musiikit on kuitenkin iso osa peliä. Iso osa peliä. Jos se luo niinku tunnelmaa tietysti tähän pelaamiseen. Muutenkin on musiikki-ihmisiä, niin tykkään jos on hyvät musat pelissä. Niihin kiinnittää yleensä huomiota, jos on jotenkin erikoista tai kivaan kuulosta musat, niin totta kai niihin kiinnittää huomiota. Joo, tääkin missioni on kohta valmis. Saiskohan jopa tällä? Kyllä se meni. Noin, se oli siinä. Mission accomplished. Your mission is complete. Well done. Our effort to maintain fair play on this planet is opposed by both the Ordos and the Harkonnen. The spice that you collected will help us greatly in our efforts. Kiitos. Tää oli tässä tällä kertaa. Palaillaan ensi kerralla Dune 2 pariin. Tai voi olla, että pelaan jotain muutakin. Mutta morjes!